Mutta on paljon pyydetty meikkivideota. Mä en ole tehnyt sellaista moneen vuoteen, mutta nyt on aikakin. Ja se kysymys, mitä se yleisin kysymys, mitä mä saan mun omasta meikistä on, että mitä meikkivoidetta mä käytän. Ja pitkään seuranneet tietääkin varsin hyvin, että mä oon ollut Lancomen ja Taint Miraclen vannoutunut käyttäjä vuosia. Nyt Lancomelle on tullut uusi meikkivoide, kun mä itse olen käyttänyt pitkään tätä Taint Miraclea, ja siitä on myös semmonen kuin Taint Idole. Ja se on semmoinen vähän peittävämpi, kun mullakin on vähän tämmöistä kuperosa ihoa, joka on erityisesti talvella, se näkyy vielä voimakkaammin, niin silloin mä oon tykännyt käyttää tätä vähän paksumpaa meikkivoidetta. Mutta siitä on tullut vielä uusi versio, tämmöinen kuin Taint Idole Ultra Wear Nude, joka on hyvin samantapainen, mutta se on vähän kevyempi ja se jättää kuulaamman lopputuloksen, mutta se on silti semmoinen mattaisen samettinen se lopputulos. Ja nyt mä käyn tälleen step by step, miten mä teen mun oman pohjameikkini tällä. Ja mähän tosiaan tykkään käyttää yleensä kahta meikkivoidetta, koska riippuu oliko talvi vai kesä, niin ihon sävy vaihtelee. Niin näitä kahta yhdistelemällä sit saa vuodenaista riippumatta sen täydellisen sävyn. Ja mulle tästä nudesta siinä on vähän vaaleammat sävyt kuin normaalisti, jos on muutkin käyttänyt tätä Taint Miraclea, niin siinä on hieman vaaleammat sävyt, että kun mä käytän Taint Miraclessa 03, niin tässä Ultrawearissa nudessa niin mä käytän 023, eli vähän vaaleampaa saa ottaa. Niin nyt käydään läpi step by step, mitä mä teen mun meikin. Ekaksi mä aina aloitan sillä, että mä kosteutan kasvot. Ja mä käytän tätä Lancomen Absolute Soft Creamia, niin on hyvä laittaa eka sinne se, että iho on mahdollisimman kosteutettu. Niin kaikki sitten meikkivoide ja muut, ne levittyy paremmin kuin iho on tasainen ja ravittu. Ja mulla on tosiaan valmiiksi ja mä laitoin kulmat ja laitoin ripsiväriä, mutta muuten mä en ole vielä meikannut, ne tehdään loput teidän kanssa. No, annetaan sen hetken imeytyä. Toinen mitä mä myös käytän on tämmönen Lancomen Prep and Hydrate. Tää näkyy, että tää on jo vähän kärsinyt käytössä, mutta tää on myös hyvä siihen kosteutukseen ja se myös tosiaan tasoittaa niitä kasvojen ja ihon pieniä juonteita, että se meikkivoide sitten levittyy paremmin. Ja sitten tosiaan kun mennään tähän meikkivoiteen levitykseen, niin mä oon käyttänyt vähän erilaisia levitysmekanismeja. Sormia mä en koskaan käyttänyt, se ei ole sopinut mulle, mutta mä vaihtelen aina vähän väliä, että käytänkö mä harjaa vai käytänkö mä meikkisientä. Nyt erityisesti tämän nuden kanssa, niin mä suosittelisin ja tykkään käyttää harjaa. Se jättää niin vieläkin kuulaamman ja kevyemmän lopputuloksen. Tän sienellä saa vähän sen peittävemmän ja vähän paksumman, niin mä ehkä tässä suosin nyt tämmöstä meikkiharjaa ja vähän tämmöstä ehkä tämmönen, joka on vähän harvaampi, mikä se on harvakseltaan, tämmönen harvaharja, niin sitä mä tykkään käyttää, joten lähdetään vaan kuule tekemään. Eli mä käytän pääsääntöisesti tämmöisenä päävärinä kautta otan tätä 023. Laitan tuohon. Näin. Ja sitten mä teen tommosia, aloitan tuolta keskeltä ja mä teen tämmösiä viivoja. Eka pitkin kasvoja. Nyt sen jälkeen mä rupeen pyörittelemään. Ja juurikin aloitan täältä kasvojen keskiosasta. Ja kuten näkyy, tää on hyvin kuulas ja kevyt meikkivoide. Sitten mä laitan vähän tätä tummempaa 032 ja sitä mä laitan vähän tonne kasvojen reunoille. Ja muistakaa ottaa täältä alta just. Ei jää semmoista innoittavaa rajaa. Meikkivoiden rajaa. Jatkakaa tänne kaulalle saakka.
Ja jos tosiaan haluaa vähän lisää vielä kuuloutta, niin toinen mikä on semmonen mun lemppari tuolta Lancomelta on tää Advanced Genifique voide, joka tuo semmoista ihan mieletöntä hehkua iholle. Ja sitä voi tosiaan sekoittaa ton meikkivoiteen sekaan. Se tuo semmoista lisähehkua vielä. Joten laitan vähän tuohon kädelle. Sitten mä otan vähän tätä meikkivoidetta. Sekoitan sen kanssa. Ja sitten taas kasvoille. Niin se tuo, näettekö te, tuommoista kaunista kuuloutta. Mä laitan yleensä tätä vähän T-alueelle ja sitten poskipäille. Koska mulla on jo ripsari, niin mä levitän tätä loput käsin tänne silmäluomeen, koska mulla on jo vähän ripsaria ja kulmatuotetta. Muuten mä levittäisin sen tuolla harjalla. Noin. Sitten seuraavaksi, jos on tosi väsyneet tai tummat silmänaluset valvomisesta, pienten lasten vanhemmat tietää todella hyvin, niin yksi sellainen vinkki, minkä mä halusin antaa, on tämmöisen Absolute Precious Oils, tämmöisen öljyn käyttö ja sen sekoittaminen just tommoseen peiteaineeseen. Mä itse käytän tämmöistä Tainted Idle Ultra Wear, joka on tosi peittävä, ja mä käytän sitä myös just tähän kuperoosakohtiin, näihin mistä näkyy tämmöistä pientä verisuonta. Ja mä sekoitan taas samalla tavalla. Mä laitan vähän tätä tuohon kädelle. Tätä ei tarvitse paljon, tää on todella peittävää ja riittosaa. Ja sitten mä sekoitan pienen määrän öljyä siihen. Sitten mä lämmitän sen tässä kädellä. Ja sitten vähän taputtelen niihin kohtiin, missä sitä on peitettävää. Esimerkiksi just nämä silmänaluset. Ja sitten mulla on tässä poskipäissä ja tässä vähän sitä kuperoosaa näkyvissä. Vähän tästä laitan nääkin niin huulipuna vielä kivemmin. Noin. Nyt alkaa olla pohjakunnossa. Mä vähän vielä tasoitan sitä tällä harjalla. Noin. Sitten alkaa olla pohja valmis. Seuraavaksi mä rakastan aurinkopuuteria ja käytän sitä meikissäni lähestulkoon päivittäin. Niin se mitä mä lisään seuraavaksi on tosiaan tommoset aurinkopuuterit. Joten mä käytän tätä Lancomen. Ja tää riittää ihan. Ottaa tämmösiä, ottaa noin ekstra pois. Ja sit ihan kevyesti tuolta niinku kasvojen reunalta, niin mä tuon sitä tänne keskelle. Ja sitten taas just näitä reunoja. Tuosta hiusten rajaa. Näin. Siinä on mun arkimeikki tai pohjameikki. Ja pohjalla oikeastaan pääsee aika pitkälle, että enempää mä en tähän enää lisää, kun saatan ehkä laittaa vähän vaaleita luomiväriä tänne sisänurkkiin ja
tänne kulmaluulle ja sitten mä vielä viimeistelen huulet, että tulee vähän sellaista tudensävyistä huulikirtaa. Sitten on arkimeikki valmis. Tää on tosiaan mun arkimeikki. Mä tähän loppuun vielä laitoin hieman luomiväriä tai laitan sellaista vaaleampaa tonne tosiaan keskelle. Ja sitten aurinkopuuterilla itse asiassa laitan vähän tonne luomivakuun pienellä siveltämällä. Ja sitten ihan pienesti rajausta tuohon ripsen tyveen ja sitten Lancome Nuit and Jour, semmoista beigea huulipunaa. Niin tää on mun everyday makeup, mun arkimeikkini. Ja sitten yksi vielä pikkutippi, että tää tosiaan kestää sen läpi päivän. Niin vaikka se näinkin pysyy hyvin, mutta mä tykkään itse vielä käyttää tämmöistä Lancomen Fix and Forget It -suihketta. Tätä kun lisää, se tuo noi värit vielä eläväisemmäksi ja se kiinnittää sen meikin entistä paremmin. Siinä on mun step by step meikki. Toivottavasti tykkäsit.